No niin, morjes taas kaikille. Se olis MK täällä tosiaan, ja kuten tosta otsikosta huomaatte, niin ajattelin puhua unettomuudesta, ja tää ei suinkaan tule semmonen video, missä mä kerron, että miksi unettomuutta tulee ja mitä tekijöitä siihen on ja tälleen, koska siis mun omasta mielestäni niin tutkimukset voi olla mitä mieltä tahansa. Mä en oikeastaan edes perehtynyt niihin, mä sanon nyt vaan tälleen periaatteen vuoksi, että mun mielestä niin tutkimukset voi olla mitä mieltä tahansa. Että se on enemmän niinku yksi... Mikäs sana onkaan? Tai niinku se on enemmän yksilöstä kiinni, enemmän niinku henkilökohtaisista asioista, ja se on yksilöllistä varmaankin. Tai siis mun mielestä siinä olisi enemmän järkeä sillä tavalla. Kyllä varmaan on jotain siis tiettyjä tekijöitä, mitkä vaikuttaa siihen, että on sitä unettomuutta. Ja, mutta kuten mä sanoin, niin mä en oo kovin perehtynyt niihin, koska mä en oo jaksanut perehtyä siihen. Niin, jos tiedätte jotain semmoisia, niin pistäkää vaikka kommentteihin. Et tämän videon tarkoitus olisi muutenkin niinku herättää keskustelua tästä aiheesta, koska mulla on viime aikoina ollut semmoista, jos ei unettomuutta, niin todella vaikeaa nukkumista. Tai siis silleen, että mä oon saanut tosi vaikeasti sitä unta, ja viimeisten 2 viikon aikana niin mä oon nukkunut ehkä keskimäärin sen 3-4 tuntia nyt kun ajatellaan, niin se on aika... Tavallaan pelottavaa mun mielestä, etenkin kun on nyt loma ja pitäisi nukkua kunnolla. Että joitain yksittäisiä päiviä on ollut, milloin mä oon nukkunut yli 6 tuntia ehkä, mutta that's about it, että tosissaan ehkä 3 päivää tai jotain tuollaista. Koko sen 2 viikon aikana, ja pitää herätä vähän kahvia, koska on väsymys. Ja mä tehdään niinku vlogi tästä aiheesta, kun sitten itse on väsyneenä tässä, mutta ei voi mitään. Sopihan se hyvin teema, eiks vaan. Mut siis, mä ajattelin vähän selittää, että miten niin kun mä en saa unta, että minkä takia mä ainakin ite luulen. Koska mä en oo itekään kovin varma, että miksi sitä unta ei vatuu. Mut siis mä ajattelin just teille, että vois tehdä tämmösen NS-buurivertauksen, että mitä mä oon nyt jollekin kavereillekin selittänyt, että mä oon niinku muurin toisella puolella, sit se uni on siinä toisella puolella tietysti, ja mä en niinku pääse yli ympäri, enkä ali, enkä sen muurin läpikään. Niinku, se uni vaan on siellä tavoittamattomissa, ja vaikka mä niinku oon sit aamulla tosi väsynyt, ja silleen, että kyllähän mä saan niinku pari tuntia sit nukuttuu loppujen lopuksi, mutta kuitenkin kun väsyttää päivällä, ja sit illalla pitäis mennä nukkuu, tai vaikka päivälläkin, sille ei ole mitään väliä, niin sit jotenkin mä vaan makaan siinä sängyssä, ja mä koko ajan silleen, että joo, nyt väsyttää, tulisikohan se uni sieltä. Ei tuu. Se ei vaan tule. Se on tosi ihmeellistä, ja mä en tiedä, onko se mitään järkeäkään silleen, että sua väsyttää, ja sä yrität nukkua, sun silmät kiinni, sä et yritä ajatella mitään. Mutta sitä unta ei vaan tuu. Ihan kuin se olisi mahdotonta, vaikka sen pitäisi olla täysin mahdollista. Jossain vaiheessa on sinänsä tosi jännää selittää, koska mä tiedän, että siinä ei oikeastaan ole paljon järkeä, vai onko? Kenties on, jos... olette kokenut samaa, niin kommentoikaa toki siitä. Ja niin mitä mä olin sanomassa, oli sitä, että mun aivot ikään kuin yrittävät pitää mua hereillä. Että ne keksii mulle kaikenlaista ajateltavaa koko ajan. Ja niin ihan semmosia turhiakin asioita, että se on tosi ihmeellistä. Tulee vaan mietittyä kaikenlaista, mutta nyt toisaalta kun sitä ajattelee, niin hän mä rupeais ajattelemaan niitä asioita, jos... Silleen oikeesti väsyttäisi, tai no kyllä oikeesti väsyttäisikin, mutta sitä unta ei vaan tuu, niin niin tulee sit mietittyä vaan kaikenlaista turhia juttuja, ja sit mulla ei oo mitään ongelmia oikeastaan tällä hetkellä, tai niinku mitään semmosia kunnon ongelmia, onhan mulla jotain pieniä ongelmia, esimerkiksi nyt tää, niin mun elämässä, niin se ei mistään semmosista varmaankaan kiinni, niin jostain syystä tulee mietittyä muitten ihmisten ongelmia aika paljon, jostain syystä myöskin öisin. Mikä on tosiaan nää. Tiedän, että se ei hyödytä silloin mitään, mut... Niin se on tosi kummallista, miten aivot välillä toimii. Ja... Niin siis... Kertokaa teidän omia kokemuksia tästä unettomuudesta, jos teillä sellaisia kokemuksia on. Ja mistä luulette, että unettomuus ylipäätänsä johtuu? Sillään niinku kokonaisuudessa, että onkohan se jotain semmoista, että sä et oo... Vaikka saanut tarpeeksi energiaa purettua päivällä tai jotain. Tai että sä oot niinku just ennen nukkumaan menoa. Vaikkapa
juonut jotain energiajuomia. Tai siis niinku pointtina se, että jotain semmoista tosi energiapitoista ja näin. Et, mä en oo ainakaan tehnyt mitään semmoista. Mä kyllä niinku liikun oikeastaan aika paljonkin päivässä, kun ajatellaan, että vaikka mä en harrastaisi sinänsä mitään liikuntaa, niin mulla on toi koira, mitä mä vien ulos pari kertaa päivässä, ja sitten muutenkin tulee aika lailla mentyä paikasta toiseen, vaikka mä nyt menen bussilla, mutta kuitenkin käveltyä tulee aika paljon jo. Kyllä liikuntaa tulee harrastettua aika monessa muodossa itse asiassa, niin ei se oikeastaan johdu mistään tuommoisesta, että mulla olisi liikaa energiaa. Niin kommentoikaa toki tästä, koska mä oon itse tosi hämmentynyt itse asiassa siitä, että miksi sitä unta ei vaan tule yksinkertaisesti, vaikka sen pitäisi olla mahdollista vai. Mut joo, toivon, että saitte jotain irti tästä videosta. Ja toivon, että saan teidän kommenteistakin jotain irti tämän videon myötä, koska se oli vähän se tarkoitus. Jeesepä, metsin kannalta muuta, se olisi morjens.